kauhean rankkaa depsiä, kiitos. Mennään. Sit mentiin jo. Dekursakkaa nopeesti. Ja depsi seis, depsi seis, depsi seis. Ädeihin sitten dotteen. Ja depsi seis, depsi seis. Roope käännästä. Tankin suuntaan. Vittu, raget nollassa, ei depsiä yhtään. Noniin, sitten jatkuu. Uudet ädit tulos, dotit. Jees, täällä ollaan. Ja depsi seis. Imalle Depsi seis. Oota Nexuks meillä on pulli menossa. Teleportti 5 sekuntia. Ranget clearakkaa loput ärit nopeesti. Melee menee vartoon kärppänä tonne kuolin nurkkaan. Älkää stunnakko sitä heti alussa. Ei pysty tankki muuten tekemään yhtään mitään siihen, kun ei saa rakentaa. Ja melee liikkuu jo. Hyvissä ajoin teillä aina ennakoikaa. Hyvä depsi on, hyvä depsi. Näyttää siltä, että melee voi mennä suoraan takaisin quadcoren nurkkaan. Go. 5 sekuntia aikaa. Älkää stunnatko tosiaan. Mikä depsi? Älkää stunnatko heti. Rauhasapa. Melee liikkuu. Ja nyt hiilakkaa groupia hyvin. Rupee tulee shadow damagea. Ja melee liikkuu. Tankelle hiiliä. Tulee huoneeseen 5 sekuntia. Tapatkaa raidia. Sitten ei yhtään depsiä bossi. Ja uusi shadowbotti. Jep, shadow protection ja huiviin. Ei depsiä. Sitten jatkuu normaaliin tapaan. Ädeihin taas dotteja, kiitos. Ja depsi seis. Pieni lakipiikki kävi tässä. Oi vittu. Ädejä. Depsi seis. Rise, my soldiers! Rise and fight once more! Ja depsi seis. Kymppi teleportti ja uudet ärit tulee nytte. Niin voitte lopettaa bossin depsi valla ja ottaa noi ärit alas nopeen. Teleportti tulee. Siitä. Sitten melee ei mene nyt tonne torssin nurkkaan ollenkaan, mikä oli tuossa keskellä. Että skippaatte. Melee juoksee Huodin ja Jasian nurkan väliin. Siitä ensimmäinen äri vasemmalta reunasta alas. Yhteistuumin. Ja melee liikkuu.
Kasterit ottaa sen torssin kastermobi alas. Hyvä. Mä otan Jasia tän toisen mikä spavnaa. Joo, kiitos. Ja melee pysyy sitten Jasian nurkassa. Uutta SR heti kun vanha menee. Jep, Shadow Protection pottua huiviin vaan. Kuorelle kova hiili. Mä Jasia nurkasta. Ja sitten taas sen jälkeen keskeltä. Melee liikkuu. Menkää kuodille. Kasterit ottaa kastermo. Ok, se on kuollut. Kuodin nurkka tyhjäksi. Mä otan kuori sun mobi. ei tarvi, kuoli jo. Viimeinen veivi tulee. Nyt melee jakaantu, huono juttu. Tepsi on jakaantunut. Voi, 10 sekuntia aikaa. Ei saatana. 7, 6. No, kuori Pitäis mobi kuolla kuoli. jo. Rangeri ottakaa keskeltä. Ei tässä On. hätää. Nostakaa Hyvä. Jakospa. Dekursee. Toi tuli hakkaan, mutta toi notti paska. Se Rauhassa blinkkasi Depsi. just äsken, niin voitte tehdä rauhassa Depsiä. Combat resetkaa mun. Combat Race kiristille. Mä nostan. Meikä nostaa. Myöskin pisti jo. Depsi Nopeammin seis. saa CR tuossa Depsi seis. perustus. Depsi seis. Depsi seis. Mulla ei ollut maanaa vaan. Mä oon sitä mieltä, että otetaan tänään Priesti ID. Amyni liideri, laita free for all ja sit masterlot. Ja Depsi seis. Depsi seis. Ja Depsi seis. Tankit voitaisiin lopussa käyttää sitten CET-täkin. Ai kuulen Shadow Bolte. Kolme Shadow Bolttia näkyy ilmassa. Huhhuh. Ja Depsi seis. Depsi seis. Meillä on vielä 1,5 minuuttia aikaa. Sitten rykäskäähän. Screenshottia lootesta. Ädit alas, ädit alas, ädit alas. Toteemi ja Hunter saman druidvyö. Hyvä kaato. Tosi hieno. Oikein kaunista. Ihan niinku perfect. Vähän se Ei jakautuu varmaan se vähän depsi aikaa. siinä. Vastaloottia.